Mä laitoin tuohon pari tummasta laitetta, johon syttyy valoja. Just noin. Eli jos joku on täällä mun kanssa, niin voisitko koskea? Kiitos. Just noin. Ei tarvi ollenkaan pelätä. Mä voin mennä vähän kauemmas. Eli noihin laitteisiin kun koskee, niin tulee valoja. Ja silloin mä tiedän, että joku on mun kanssa täällä. Just noin, kiitos.